Varoitusvaloasiaa. Valostorelta ilmaantui tämmönen Pureluxin Flash 1400 generaatio 2 plus ilmeisesti tämmönen tuorehko Flash-kontrolleri. Katsotaan millaista tavaraa nää on. Tämmönen 2-metrinen paketti pitää saada auki. Ideoita? Oi. No niin. Semmonen. Onpas muuten slimfitti kaveri kyseessä. Täällähän on jonkunnäköinen päivällislaatikko. Mutta pakko sanoa, että on pirun järeät kiinnitysraudat. Sitten varmaan isketään tuonne päihin ja ihmetellään. Otetaan kärre pois. Mun lempiosuus. Mähän käy jonkun sortin vartalopeilistä. Tarkastella tätä Flash-kontrolleria seuraavaksi. Tosiaan täältä vilautusohjainlaatikosta löytyy meillä tää uudistunut välkyntäohjain. Ja näyttäisi, että tästä löytyy vähän on-off-nappia ja himmennystä ja modea ja tosta saa ilmeisesti liikenteenohjausta ja täällähän on tosiaan ihan ledit 360 astetta, että tää näyttää tässä sulle tän vilkkukuvion, mikä sulla on katolla käytössä. Eli tää meidän Flash-kontrolleri tulee vaan tähän väliin. Vilkkupaneelilta tulee johdot tässä näin. Ne liitetään suoraan tuohon kontrolleriin ja siitä sitten akulle. Toistellaan testikäyttöön tää kytketty ja katsotaan mitä tää tekee. Otetaan tosta paneeli käteen ja painetaan tosta päälle. Ja näin, se kertoo meille vilkkumoodin tuossa. Ja tosta kun vaihdetaan, niin saadaan tietää vähän. Tää on kyllä tosi kätevä, kun tää kertoo meille, että missä vilkkumoodissa me ollaan. Ihan vaikka hytin sisälle, niin ei tarvitse kievetä katolle katsoa, että vilkkuuko se oikealle vai vasemmalle vai jonnekin. On tää nyt ihan pirun komea paneeli. Ja muistakaa, että tästäkin paneelista niin -10% koodilla EYETS10 eli EYEZ10.